Jälleen saatiin tilastoa pöytään, että Suomi on maailman onnellisin maa. Miten ihmeessä maailman onnellisin maa voi olla kärjessä alle 25-vuotiaiden huumekuolemissa Euroopassa? Eihän tässä ole mitään järkeä. Samaan aikaan tuolla huudetaan, että kannabis pitäisi laillistaa ja pitäisi rakentaa kaikenlaista huumeiden käyttötilaa ja muuta vastaavaa. Ei todellakaan pitäisi laillistaa. Tuolla ei ole yhtään sellaista narkomaania, joka piikittää itteensä käsivarteen niin, että hän syyttää siitä omasta tilanteestaan sitä ainetta, mikä on siellä piikissä. Ei. Hän syyttää sitä ainetta, mitä hän on ensimmäistä kertaa lähtenyt kokeilemaan, eli kannabista. Samaan aikaan Säätö-Suomi kieltää kaiken maailman systeemejä ja nuuskalle rakennetaan kieltolakia ja kannabista ollaan laillistamassa. Eihän tässä ole mitään järkeä. Totta kai nuoret on niitä ensimmäisiä, jotka sitä kannabista lähtee kokeilemaan. Ja jossain vaiheessa he ovat niitä, jotka sen piikin kanssa käsivarressa etsivät sitä suonta, mitä ei ole löytynyt enää moneen vuoteen. Älkää nyt jukolauta valitko sinne eduskuntaan sellaista porukkaa, jotka on sitä mieltä, että kannabikselle nostetaan vihreä lappu. Nyt on aika päättää, ei todellakaan kannabista lailliseksi. Ei.